Bam! Rakkaat Respawnin katsojat, tervetuloa seuraamaan jälleen uutta peliesittelysettistä. Tänään testaamme aivan uutta, täysin beta-vaiheessa olevaa PC-eksklusiivia Pure Rock Crawling. Eli maastoajoneuvoharrastuspeliä, joka luottaa täydellisiin softbody-fysiikkoihin, ainakin ajoneuvojen renkaiden suhteen. Kyseessä on siis aivan puhdas maastoajelupeli. Tarjolla on vielä tässä vaiheessa nämä neljä moottoriajoneuvoa. Lava-auto, katollinen, hytillinen maasturi ja sitten on tämmöinen avomaasturi. Vähän muistuttaa jeppiä keulaltaan, mutta ei tietenkään tekijän oikeussyistä ole sellainen. Ja sitten löytyy vielä tämmöinen oikein camouflage-versio. Jokaista autoa pystyy vähän tuunaamaan värin osalta. Me voidaan itse asiassa laittaa tähän nyt tämmönen maastovärikuosi. Eikö se ole fantsu? Sitten on kun pelissä etenee, niin pystyy hankkimaan vähän uutta vannetta ja sen sellaista. Esimerkiksi tämmöiset vanteet, do you want to buy them? No, voitaisiin vaikka ostaakin sitten. Sitten täällä on perusjousitusta ja muuta. Ja. Pystyy myös tuunaamaan, ride heightia pystyy säätämään, me voidaan laittaa tämä itse asiassa tosi korkeaksi, wheel offsetti, tuttu maasturipiireistä, pistetään oikein kunnon ja jousituksen kovuus ja pehmeys. Ehkä toi puoliväli nyt on tässä sitten ihan fantsu. Tässä on tämmöinen career mode, joka pitää sisällään erilaisia maasto-olosuhteita ja näissä jokaisessa on omat tehtävänsä. Sitten on pari tämmöistä testmappia, jotka on avoimia, joissa ei ole mitään tehtävää, niissä pääsee ajelemaan. Voitaisiin aloittaa testmapista ja aloitetaan tästä talvisesta, koska tämä on tämmöinen hyvinkin suomihenkinen, niin mä haluan heti päästä näyttämään, että miltä näyttää Suomi-maasto. Kuten nähdään, niin kyllä ei voisi suomalaisempi olla. Ja mikä siisteintä, niin tässä on deformoituva maasto. Eli tänne kun mennään, niin tulee ihan Red Dead Redemption 2 mieleen, kun päästään ajelemaan tänne maastoon. Sitten tässä on jäätä. Ja kuten nähdään, niin auto liukuu hienosti jäällä. Tästä löytyy myös sisäkuvakulma, jota voi hiirellä tälleen kuikuillaan, voi kyttäällä. Mikä takia se menee tänne ulkopuolelle, niin se johtuu tietenkin siitä, että kun mennään haastavaan maastoon, niin me halutaan nähdä, että onko renkaat ok ja kaikki muukin ok. Nimittäin tästä kuvakulmasta on todella vaikea sanoa, että kaikki menee hyvin. Jos me halutaan ajaa vaikka tätä siltaa pitkin tässä nyt, niin se on tosi tosi haastavaa täältä. Mutta sitten kun me päästään tänne ylös ja voidaan vähän pysäyttää tämä auto, voidaan hiirellä kurkata, että joo, onko renkaat? No, renkaathan on siellä paikallaan, joo, jes. Tästä me päästään ja apsista rallaa voidaan kiivetä. Mikäli haluaa tällaista sisäkuvakulmaa sitten käyttää. Totta kai asian vihkiytynyt harrastelija haluaa. Nyt kun me kaaduttiin tähän, niin kokeillaan seuraavaa tasoa. Ennen kuin mennään varsinaiseen peliin, niin kokeillaan vähän eri autolla eri maastoa. Otetaan vaikka tämä toinen Free Roam-kartta, joka on siis myöskin deformoituva aavikkomaisema. Ja kuten on tiedossa, niin nämä tämmöiset äärimmäisellä väännöllä varustetut maasturit, niin nämä ei ole mitään huippunopeusmahtisonneja, joten jos me mennään tuonne kukkulan päälle, joka tuolla edessä nyt näkyy, niin ei me sieltä ihan törkeen kovaa alas päästä, vaikka se olisi varmaan kaikkien Forza Horizon ja GTA-fanien suuria kosteahko päiväuni. Mutta me voidaan tästä nyt kiivetä vaikka tämän kukkulan päälle. Tästä eka... Oi! Yes, kyllä! Tuolla itse asiassa joku tommonen pieni kukkula. Jos siellä on hyvä pudotus, niin aina parempi. Tää on uskomaton tää moottoriajoneuvo, kun tämä pystyy tämmöisiin kaikkiin pieniin kivenkoloihin menemään ja kaivautumaan. Ja niin kuin nähdään, niin maasto vähän deformoituu siinä. Ei kuitenkaan siinä määrin, missä esimerkiksi tässä
Spin Tiresilla, joka löytyy myös konsoleillekin nykyisin. Mut vähän. Ja se on aina ihanaa. Deformoituminen on kiva. Mitä jos ajetaan puuta päin? Okei, no siihen ei vielä tapahdu mitään. Mä näin jossain semmosen tulevan katsauksen tulevasta päivityksestä, jossa nämä puut ja kaikki elää sitten sen mukaan, mitä pelaaja ajelee niitä päin. Oho, no eihän tää nyt ollut mitään älyttöntä rinnettä. Autokin vähän hajoo, ei kauheesti tässä vaiheessa pelin kehitystä vielä, mut ilolla odotamme, mitä tää on myöhemmin tää peli. Under construction, okei. Okay. Mennään sit varsinaiseen pelitilaan. Nyt ollaan täällä career modeissa. Aloitetaan vaikka tästä tämmöisestä suomalaisen metsämaiseman henkisestä Long Rock -maastosta. Voi että mä otin nyt tämän saman auton. Kaikki on ihan törkeen pettyneitä, mutta ei se haittaa. Eli tavoitteena tässä harrastuksessa on kiivetä näitä tällaisia mahdottoman inhottavia kukkuloita. Ja tavoitteena se on se sama kuin tuossa harrastuksessakin, eli pelissä on myös sama. Tuliko nyt selitettyä mahdollisimman epäselvästi? Eli siis pelissä on samat tavoitteet kuin lajia harrastaneiden vittu sentään, lajia harrastavien harrastuksessa. Ja aina kun tötterön osuu, niin pisteet tippuu. Eli nyt tuli ihan paska. Ei voi tulla 3 tähden suoritusta enää. Ei se mitään. Tavoitteena onkin nyt vaan näyttää tätä itse pelaamista. Tosta mennään ylös, eiks vaan? Siitä se kiipee. 500 nyttöni vääntöä. Mahtaako riittääkään renkaissa? Nyt kun me nostettiin se hieno camouflage-pintainen auto tosi korkeaksi, niin sillähän pääsisi täällä ihan mainiosti. Eipä nyt tullut sitä valittua. Aha, tonne. Täytyy myöntää, että aika huonosti meni tämä. Tästä ei taida tulla 1 tähden suoritus, josta ylipäätänsä menee läpi tämä homma. Tämä voi nimittäin kusta aika pahasti, aika nopeasti. Homma lähtee eskaloitumaan aivan väärään suuntaan. Jos valitaan vaikka väärä reitti tästä, mistä mennään alas rinnettä tai ylös, niin autohan saattaa kiepsahtaa katon kautta ympäri ja sitten sitä ollaan, siinähän sitä ollaan sitten. Ja tietenkin myös aika on yhtenä tekijänä tässä, että nyt kun me täältä mennään maaliin, niin myös ajalla on merkitystä. 3 minuuttia meni tässä hommassa ja 6/20 kounista meni perseelle. Kokeillaan vielä tämmöstä Red Desert, punainen välipala -nimistä tehtävää. Ja ajetaan tällä toisen tyyppisellä autolla. Nyt meillä ei ole niitä huippuhienoja vanteita, jotka me ostettiin tossa, mutta yritetään silti selviytyä. Vaikka vanteet onkin vähän kehnommat. Auto on nyt myös korotettu. Mä korotin tätä tossa, kun te ette kattonut, niin maksimikorkeuteen, jotta ei jäädä jumiin pohjasta kiinni sitten. Mä en tiedä, miten se vaikuttaa esimerkiksi vääntöön tai johonkin. Vaikuttaako mitenkään, tai onko esimerkiksi tämmöiset kohdat, kun mennään alas aika jyrkkää rinnettä, niin onko nämä sitten jotenkin pahemmat, kun auto on korkeampi? En osaa sanoa. Katsotaan vielä myös vähän tätä sisäkuvakulmaa. Tonne pitäisi päästä. Tuntuu aivan mahdottomalta, mutta ehkä jos me täältä kurkataan ikkunasta ulos, niin se jonkun verran helpottaa. En tiedä helpottaa, kun ainakin tässä vaiheessa tuntuu, ettei kyllä yhtään. Ai perstana. Pitäis nähdä, että missä on seuraava. Se on tuo yrhäällä. Menemme siis aivan perinteistä kolmannen persoonan kuvakulmaa appuna käyttäen. Kiipeämme rinteen. Ja hyvin menee. Kyllähän se tästä. Tällainen on ensimmäinen kurkistus Rock Crawling. Pure Rock Crawling -peliin, joka on siis todella varhaisessa alfa-vaiheessa vasta tässä hetkessä. Ja
tulossa joskus softbody fysikoineen ehkä toivottavasti valmiina ja kauniina. Mutta mikäli haluatte tämmösen jo nyt hankkia, niin se löytyy Steamista ja hinta on noin 12 €. Paitsi alennusten aikana se saattaa olla jopa puolet vähemmän. Kannattaa siis kuitenkin käydä kurkkimassa Steamissa, mikäli tämmönen rock crawling maastojurnuttelu kiinnostaa. Kiitos seurasta ja ensi kerralla taas jotain aivan muuta peliä jynssätään menemään. Siihen saakka, heissuli veikko!